Terveisiä Pajulahesta. Tänään olisi Falling Leaves Nordic Gravel Series tapahtuma. Täällä tuli heti tuttuja vastaan. Moikka. Puhutaanko tänään pyöräilystä vai ajetaanko tänään enemmän? Tekis mieli puhua. Puhu enemmän, polkea vähemmän. Joo. Mikäs fiilis tänään? Minkä matkan meinaat ajaa? Mä vedän ihan vaan se lastenmatka. No, ei se mikään lastenmatka. No ei. 50 kilsaa täällä näillä vähän märillä poluilla ja täällä niinku salpaus selkeä maastossa, niin kyllähän siinäkin saa jonkun verran polkea. Mä käyn kokeilemaan sitä satasen matkaa tossa. Ride ja Vesa varmaan lähtee kans sinne. Katsotaan. Sää on nyt oikeasti tosi hyvä, koska on luvannut ihan hullu huonoa keliä. Katsotaan, ei nyt lipasta vielä. Saa nähdä, että jatkuuko toi tahkon kiroilu. Hei, hauskaa päivää. Jes, Seppi sulle kanssa. Pienet väliajat, ettei tarvitse kaikki lähteä ihan yhtä aikaa. One. Go! Mukavaa päivää kaikille 100 kilometrin ajajille. Have a nice day! Have a nice trip! No niin, Pajulahti. Falling Leaves 2023 startattu. Ei 100 vielä, ehkä kohta 100. Ei sen väliä. Ei mahtavaa, kun Ride pääsi tänne. Jaha, pitäisiköhän mun nyt sitten asentaa nää tämän päivän ajolasit, kun mulla unohtu ajolasit tosiaan himaan, niin nyt olisi tämmöset Pajulahti-versiot sitten käytössä. Ei mitään enää näillä sitten. Sillain melkein eihin, mä tulin niinku 2 minuuttia ennen starttiin tuohon alueelle. No mä yritin vähän skannata teikäläistä tossa, että missä... Ihan perus aina myöhässä. Niin. Niin, ja mä en tiedä, että nähnyt Hemmo, Ride. Ollaan me näytty ralliin silloin. Joo, voi olla. Pasi oli siellä hommissa, mä olin Pasina. Okei. Paloheinässä ja... Joo. Tuossa hankettiin ja... Siellä me ollaan nähty. Se oli siellä talakalla. Aivan. Noniin, eka asfalttisiirtymä vedetty ja nyt ollaan soralla. Tästä se lähtee. Mun friendin pitäisi olla itse asiassa valokuvaamassa tässä jossain aika holleilla. Morjesta Jukkaa! Nyt alkaa niin sanotusti reittiä, vissiin sade kanssa samalla. Latupohjaan Astolassa loistoreitillä. Kesällä ajelin tätä tuolta Heinolan mökiltä etelään päin. Oikein miellyttävää latupohjaa. Päijät-Hämeen, pakko vielä mainostaa kyllä Päijät-Hämettä, Lahti ja ympäryskunnat kautta kaupungit, niin täällä on ihan uskomattoman hyvät olosuhteet graveliin. Nyt on nättiä. Ai. Hyvän näköistä.
Nyt testaillaan pitoa sit taas. Tää koittaa malttaa vielä. Nyt alkoi sataa ihan kunnolla. Katsotaan miten paljon tästä tämän päivän kuvauksesta tulee, mutta vai tuleeko tästä podcasti sit kuitenkin? Tuolla on muuten käyty kyseisessä tornissa. Oi. Ei. Hyvä. Nyt saatiin se ensimmäinen piippaus videolle. Hyvä. Tää on just hyvä. Tää on just hyvä. Liquid sunshine. Niin on. Toi onkin hyvin sanottu. Ensimmäinen sadekuuro selätetty. Nyt on otettu tämmönen isompi porukka kiinni. Pääsee mukavasti hengähtää tässä toisen takapyörän tuntumassa välillä. Ensimmäinen pikitieosuus. Siihen se loppui, eikä sitä olisi yhtään kauempaa kaivattukaan. Kurkataan ensimmäistä kertaa tänne mittarin puolelle. Mitä täällä sanotaan? Ollaan ajettu nyt 41 minuuttia. Ja. Mistä mä löydän mun kilometrimäärät? En mä näköjään osaa lukea tässä vauhissa. – 16 kilsaa vajaa ollaan ajettu. Keskari 22.8. About aika semmonen kuin kelasinkin. Ja uutta vettä tulee. Se on hyvä, niin pysyy virkeänä. Siis tämähän tuntuu ihan, että täällä olisi joku semmonen Hollywood-yö, kun pitää näitä laseja päällä. Jos tiedätte. Jos tiedätte mitä tarkoitan, semmonen päivällä kuvattu, jälkikäteen himmennetty, vähän sininen. Tää on niinku just se. Sitten kun katsoo täältä laseista, niin tämähän on ihan oi. Ridellä on tänään ajovauhti päällä selvästi. Sieltä tulee taas isomman kokoista porukkaa näköjään edessä. Hyvän näköistä polkua, eikä keula auki. Hyvän näköinen letka menee meitä täällä metsässä. Mikäs Ride fiilis? Ei kai tässä niinku pyörittelee ihan kivaa maisemaa tykkään. Jep, maisema on kyllä. Tunkkauspätkääkö? Ei. Ajetaan.
Yes. Ilman sakkokosketuksia. Joustokeula kiittelee Grizzlissä tällä pätkällä. Tällä pätkälläkin. Send it, send it! Yeah. Eikö se ole kiva tämmönen personal selostaja tässä takana koko ajan? Ei tarvii edes miettiä. Ihan kuin kuitenkin äänikirja. Niin. Voi vaan ajaa. Niinpä. Nyt alkaa tulla, nyt tulee isoa pisaraa. Märkää pisaraa. Märkää. On ihan Jyväskylän meininki. Se on aika märkää. Aika nyt on fyysinen sade. Äsken oli sellainen raikastava ja podcasti terveiset taas. Vettä tulee lujaa, todella lujaa. Suussa alkaa olla jo vähän semmoista soran makua, että ollaan jo vähän päästy ajeleekin tänään. Ihan niin kuin äsken myös satanakaan. Ja valuttaa tuossa hiuksista. Hyvän näköinen, joo. Hyvän näköinen porukka on tässä. Soran makua. Jep. No kuoriva huulirasva. No niin, sade. Kuuro numero. Jotain loppunut taas. Taas jonkinnäköisen pääjoukon hännillä mennään. Ping pong. Yksin olisi voinut ehkä jatkaa, mutta sitten kun on tällainen järjen ääni mukana, niin se on ihan hyvä pysähtyä, koska tännehän tultiin kuitenkin myös nauttimaan. Mankalan huoltopiste Otaksuun. Eka pulla mennään. Eipä. Ei Karmini koko ajan vaan. Ei se paljon vaadi pysähtymistä, kun jo jalat alkaa vähän pökkelöitä. Joo, takalokari sulle pitää seuraavia kyllä hommata. Tässä huollossa ei sen kummempaa. Pullo täyteen vettä, pari vauhtikarkkia naamaa ja nyt vähän geeliä. Sitten käännytään taas soralle. Sitten taas uutta porukkaa metsästämään. Moro! En tiedä oliko tuttu, kun ei näette lasien läpi näe mitään. ...42,7 sanois mittauslaitteet. Vettä tulee aivan. Mutta mikäs tässä ajellaan vaan? Lasithan on aivan hirveät, mutta kun ei parempaa nyt ole, niin pakko pitää näitä. Nyt meni kengistä läpi vasta, joo. Artti. Kyllä. Joo, ei näy mittaria enää. Jotain hahmoja näkee ihmisistä silloin pyörän alla. Nyt ajetaan ja selviydytään maaliin. Ei tässä ole
oikein nyt muuta ajatusta tähän kohtaan. Kovimpia sateita tänä. Ei voi sanoa enää kesänä, mutta tiedätte mitä tarkoittaa. Oi, nyt tulee vettä. En näe yhtään oikeastaan mitään. Nää lasit on ihan huurussa. Jaksaa. Juu. Myrskyn jälkeen on poutasää. Ai Moi. Onks tää vege-versiota? Vege-versio löytyy. Mahtavaa. Jykevä on rakkaus. Mun kaveritkin katsoo ihan kummissaan. Ja miettii varmaan olenko mä tosissaan. No enhän mä ole pahemmin muiden kanssa ollut sua ennemmin. Nyt on stylattu kuvaus. Jykevä on rakkaus. Muistat kai mitä juteltiin. Täällä ollaan toisella huoltopisteellä. Herrasmies lainaa laseja. Ei oo häpeä olla Nämä oli ihan kivat, mutta kyllä mä sanoisin, että meidän oli oikeasti aika vaikea, kun ei nähnyt yhtään mitään. Kova. Tsemppii! Noniin, huolto tehty. Ja ei muuta kuin jatketaan loppuun. Voin kertoa, että nyt on pikkasen eri meininki näillä laseilla. 40 jäljellä. Uudet lasit Kökältä lainaan. Aivan mahtavaa. Noin 2/3 taivallettu. Vielä olisi semmonen reipas 30 kilsaa. Olosuhteet on hirveet, mutta kuten sanottu, niin onneksi on nämä lasit. Nyt näkee sentään todella paljon paremmin kuin äsken noiden leikkilasien kanssa. Ride, mikä biisi soi päässä? Mikä biisi soi päässä? Niin. Tietysti kohta 100. Aivan. Mun soi vaan toi mitä lapsi eilen laulo, eli Tiri tiri teija, lauloi kaiken kesän. sora on pehmentynyt, niin kyllähän se pää pitää pehmetä siinä samassa synkässä. Luonnollisesti. Nyt on jo vähän kivemman tuntusta alustaa. Nythän on ihan unelma graveli, mut keli ei oo unelma. Ei oo sitä mitä ois ehkä toivonut. Jep. Näytti niin lupaavalta silloin aamulla jo. Terveisiä Iitistä. Mikäs meillä on kilometritilanne maaliin tällä hetkellä? Katsotaan. 15,8. 15,8. Luotetaan siihen. Ajetut kilsat on jotain 80 aika tarkalleen. Mikäs on fiilis ridellä tällä hetkellä? Se hapottaa, mutta Hapottaa. ei päästä sittakaan. Huudettelee jalkaa ennen kuin sieltä tulee vastaan se maa. Niin, kyllä. Nyt
se läski? No kiitos kysymästä, kuule sanoisinko, että oikein mukavasti mennyt tässä ton huoltopisteen jälkeen, että lasien vaihto teki ihmeitä ja sit mä oon ollut oikein tyytyväinen tähän tämän päivän ravinto kautta nestetankkauspuoleen, et oikein onnistunut. Tuntuu, että ei oo siinä, sanotaanko, että siinä 5 ja 60 välissä oli ehkä se heikoin kohta tänään itellä. Et vettä tuli aivan niin. Ja sit toi silmää rupes sattuun, niin mä olin jo vähän pelkäsin, että joutuuko tästä lopettaa leikin kesken, mutta silmä näkee taas ja pyöräkin kulkee ihan mukavasti. Kyllä tässä tuntee ajaneensa, mutta aika jees. Hyvä. Syke näyttäisi olevan semmonen tasaisen 163 tällä hetkellä. Taju tekemistä, keskinopeus. Näissä olosuhteissa olen tyytyväinen matkavauhtiin, joka on 23,3. Oi vitsi mikä päivä tänään on ollut kyllä. Voi sanoa, että ei ollut helppo päivä missään nimessä. Mutta onneksi tää sää sitten vähän helpottu loppua kohden edes. Mutta just siihen tahkoon verrattuna, niin tässä kuitenkin voi vaan ajaa. Niin. Et tässä ei tarvitse miettiä sitä tota kiveä. Ja siinä ei tarvi niin semmoista painonsiirtoa koko ajan. Niin, kun se oli sit siinä kyllä huomasi, että siinä niinku, sit kun sä oot väsynyt ja vääntänyt se monta tuntia se kuralöllös, niin se oli vähän sellaista. Pakko sanoa, että kaikesta huolimatta tällä hetkellä niin on ihan superhyvä fiilis. Todella hyvä fiilis. Kyllä se tässä vaiheessa treenaaminen kiittelee aika vahvasti. Tilanne voisi olla aika erilainen, jos ei olisi tullut ajettua näin paljon. Ai, nättiä on. Päivän eka nälän tunne nyt vasta, se on ihan hyvä merkki. Ravintopuoli on siis mennyt nappiin. Ai jaa, tästä tulisi tämmönen vielä. Totta kai. Ai en vaihda. Pajulahteen saavutaan ihan juuri. Lasketellaan. Mihin me mennään tonne oikealle? Oikealle. Oli ihanaa, mutta onneksi se on ohi. Sanotaan näin. Päivän viimeinen käyrä. Käyrä. Onhan tässä jo lämmiteltykin. Rahisee ja röhisee. Miehet ja pyörät. Tää on se vaarallinen viimeinen lasku sitten. Ai. Ai säikähi. Mies, kato se vaan. Mä säikähin. Hei, saatiin narulle. Saatiin vähän sykkeet nousuun. Nähän ei tänään ole hirveän koholla ollutkaan. Yeah. Ja tuosta. Aika synkossahan me mentiin näköjään sit kuitenkin, vaikka eri porukassa.
Mä olisin varmaan keskeyttänyt, jos mä en olisi saanut kökältä näitä oikeasti lainaa. Lyhyet fiilikset päivästä, Ride. Kiva oli. Oli raskas keli, mutta oli hyvä reitti. Oli kiva ajaa. Ei aina tuntunut hyvältä, mutta nyt tuntuu ihan hyvältä. Samaa mieltä. Tosi hieno reitti, mutta no sää oli. Näitte kyllä minkälainen. Iso kiitos Kökälle näistä laseista. Ei tarvinnut ajaa niillä lasten laseilla. Se huomattava helpotus tuli sit päivää loppujen lopulta. Nyt pyörän ja kuskin pesuun ja vähän safkaa naamaa. Kiitos kun olit mukana videolla tähän asti ja terveiset kaikille tapahtuman kuskeille. Iso kiitos järjestäjille. Upea reitti vesisateesta huolimatta. Seuraavalla videolla seikkaillaan sitten Repovedellä bikepacking tunnelmissa. Ja iso kiitos Ridelle ajoseurasta.